tar du själ från dem. Kommer du ihåg varför vi grät i bussen? Ja, du är problemet. Du är orsaken, va? Jag är orsaken för gräsgenomgången. Jag är orsaken för att vi fick gå i skolan. Vill du landa? Men du kommer att flyga. Vill du hoppa ut? Oh my god, there's nothing wrong. Where are you after? Nej, vad kan du krocka? Det var det. Oh, jag har sagt det här. Hyvät matkustajat, tervetuloa Helsinkiin. Pyydämme teitä istumaan paikoillaan istuinvyötkintyinä ja käsimaat tavarat paikoillaan aina siihen saakka, kunnes turvavyömerkkivalo on sammutettu. Ostotavaraluukkuista tavaroita ei päästy tuomaan alas ja nyt voitte käyttää mobiililaitteita normaalitilassa. Toivomme, että olette viihtyneet kanssamme innolla ja koko miehistön puolesta haluamme toivottaa kaikille oikein hyvää viikon jatkoa ja hyvää yötä. Kiitos ja tervetuloa uudelleen. Bästa passagerare, välkomna till Helsingfors. Vi ber er sitta kvar med säkerhetsbältena fastvända och handbagaget på plats. Ända till sjöskylten, säkerhetsbältet har slängts.